Huomenna saadaan Forssa-foorumi. Mitkäs meillä on aiheena? No jatketaan tällä kuntavaalia alla ää, aiheesta Forssan seudun ää, kuntien tilanne ja tulevaisuuden näkemät. Mutta nyt katsotaan vähän niin kuin kulttuurisilmällä siihen läpittä. Mulle tulee tosi mielenkiintoisia vieraita. Sieltä tulee ää, Forssan kulttuurin grand old man Pertti Peramunk. Sitten tulee elokuvamies Villekoivisto ja sitten sokerina pohjalla kulttuurisuurlähettiläs Krista Mänttäri, eli, eli gastronomian asiantuntija, joka on myös paluumuuttaja. Eli, eli siinä mielessä pystyy antaa vähän toisenlaista kuvaa, kun sit kaikki on kuitenkin perusvorsalaisia. Kyllä, ja sitten on kuitenkin sillä saadaan nimenomaan tätä aihetta, että miten saadaan ihmisiä takaisin ja nimenomaan. miten saadaan ne sitä. olet, ihan, olet juuri siellä niin kuin oikealla asiolla, että että koitetaan katsoa sitä, että mistä se Forssa voisi tai Forssan seutu voisi saada vetovoimaa ja pitovoimaa. Koska se on meidän suurin ongelma, niin kuin viimeisessä kuntapäättäjälähetyksessä todettiin, niin väestökato ja ikääntyminen. Tuossa kattelin itse asiassa tänään viimeksi noita viime vuoden niin ikäkehityslukuja ja ja, ja tota, vertailin sitten Riihimäkeen, Saloon ja, ja, ja tota Loimaaseen. Ja kyllä ne meidän seudulla kuitenkin kaikista surullisimmat on. Okei, eli asialle täytyy tehdä sille jotain. Täytyy sille tars tehdä jotain. Toivotaan, <laughs> tulee hyviä vinkkejä tuolta. <laughs> eli, eli tota, yksi asiahan on juuri siinä, että et tota, nyt tämä koronavuosi on saanut ihmiset näihin etätöihin ja niin siinä tai kuntajohtaja keskustelussa, kun yleisestikin ajatellaan, että ihmiset vois siirtyä noista kasvukeskuksista myös vähän pitemmälle, kun ne vois olla niin kuin monipaikkaisia. Mutta se on sitten taas uusi kisa, että minkä takia monipaikkainen ihminen valitsi siis juuri Forssan seudun ja, ja, niitä, millä se, millä se tapahtuisi, niin sitä meidän täytyy keskustella. Keijo Aho, en tiedä huomasitteko vähän aikaa sitten Forssa-lehdessä, kun häntä oli haastateltu noiden musiikkijuhlien osalta, niin tähän samaan asiaan puuttui ja sanoi, että et tota noin, ei ne ihmiset minnekään muuta, jos ei siellä ole kulttuuria, pöhinää ja elinvoimaa. Se pääsee. Eli, eli tästä me puhutaan Kristan, Peran ja, ja Villen kanssa. Hyvä. Ja kuntavaalit tosiaan sieltä pikkuhiljaa alkaa lähestymään, niin mitäs kivaa forssa on tekemässä sitten kuntavaalien eteen? Me yritetään tehdä aika montaakin lajia, eli, eli tota, niinku, iso juttu on tietysti se, että meillä on tarkoitus järjestää Forssa TV vaalikeskustelu, koska ainakin tämänhetkisillä kokoontumisrajoituksilla niin muut keskustelut on aika vähissä. Ja, ja tota, niin me ollaan kutsuttu kaikki Forssan forssassa vaaleihin asettuvat puolueet keskustelemaan. Keskustelua tulee ulos 21.5. Sitä ennen varmasti on muutakin vaaliohjelmaa. Varmasti niitä, jotka järjestää näitä vaaleja, niin niitä keskustellaan hätäisissä hätä, hätä siis ehkä. Ja, ja, ja tota, sitten koitamme myös esitellä puolueita sellaisina lyhyinä sotteina. Kyllä. Eli tämä meidän tämänkin, tai huomisen Tämä tähtää näihin kuntavaaleihin ja antaa ihmisille tavallaan näkökulmaa siitä, että missä mennään. Kyllä. Mielenkiintoinen kevät siis edessä. Kyllä, kyllä. Toukokuussa tapahtuu. Kyllä, kiitos. <laughs> Joo, kiitos.